Mitä mieltä sä oot tästä lyhyestä päivästä? Nyt on vain niin yhden päivän ralli, että aamulla nuotitukset ja illalla kisa ja sit se on ohi. No, kyllä nyt tietysti se, sanotaan, että siinä on vähän puolessa, että kyllähän tämä konsepti niin kuin sopii osalle paremmin, mutta sitten taas toisaalta, että sama työ tehdään tähän rallia valmistellessa, niin kun lähdettäisiin pitempäänkin kisaa, että siinä mielessä niin kuin, sillä työllä nyt ajettaisiin enemmänkin sitten sitä kilpaa, mutta tämä on tietysti kätevä ja onhan tämä kustannuksiltaan siinä mielessä niin kuin edullisempi sitten monelle kuskille tai kaikille kuskeille. Että. Aivan niin. No mites viimeiseksi sitten, ootko ikinä tehnyt semmoista mokaa tai tyrää, että olisit pilannut jonkun kuskin kisan? Ei ne ihan kokonaan pilalle ole siitä mennyt, mutta olen tehnyt kyllä. Mitä tapahtui? Jäi konepelistä laittamatta ne sokat kiinni, niin se loikkas silmille siihen. Se konepelti siinä. Okei, mutta siinä ei käynyt sit mitään. Ei, lasirikki ja pelti mutkalle, mutta kyllä se ajo siitä jatkuu. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.